The British people have voted to leave the European Union. Haluatko hyötyä Brexitistä taloudellisesti? Haluatko tienata rahaa helppokäyttöisen ohjelmiston avulla? Katso tämä video. Nimeni on Mikko Kokko ja olen työskennellyt useita vuosia osakemarkkinoiden parissa järjestelmäinsinöörinä. Olen sinä aikana kehittänyt monia erilaisia osakekauppajärjestelmiä. Vaikka työstäni maksetaan hyvää palkkaa, halusin tienata enemmän. Päädyin kehittämään ohjelmiston nimeltä Brexit Netto. Olet luultavasti kuullut Brexitistä kyllästymiseen asti, mutta nyt kannattaa olla tarkkana. 23. kesäkuuta 2016 Britannia äänesti EU-eron puolesta. Monet britit ajattelivat Brexitin olevan loistava idea, mutta se osoittautui valtavaksi katastrofiksi osakemarkkinoilla. Punta romahti ja vei mukanaan monia yrityksiä. Tästä syntyi negatiivinen dominoefekti, jonka vaikutukset näkyvät Euroopassa vielä pitkään. Jos sinulla on edellä mainittujen yritysten osakkeita, nämä ovat huonoja uutisia. Tässä tilanteessa kestää todella kauan ennen kuin saat sijoituksellesi minkäänlaista tuottoa. Monet eivät kuitenkaan tiedä, että osakkeiden lisäksi on olemassa toinen vaihtoehto. Rahoitustuote, joka on hyvin kannattava laskevilla markkinoilla. Myyntioptiot. Myyntioptiot ovat erityisiä optioita, joita käytetään eräänlaisena vakuutuksena. Sijoittajat voivat suojella itseään osakkeiden arvon laskulta myyntioptioiden avulla. Yksinkertaisesti homma toimii näin. Ostamalla myyntioption sijoitat osakkeen arvon laskuun. Kun markkinat taantuvat ja myyt optiosi, tienaat rahaa. Mutta mistä tiedät, että markkinat laskevat? Siinä minä ja Brexit Netto voimme auttaa. Brexit Netto on ilmainen ohjelmistomoduuli, joka skannaa reaaliajassa tärkeimmät osake- ja valuuttakurssit, käyttäen apuna niin kutsuttua tekoälyä. Ohjelmisto on kehitetty tulkkaamaan tietoa niin, että se osaa ennustaa markkinoiden liikkeitä. Tämä voi kuulostaa monimutkaiselta, mutta haluan korostaa, että Brexit Netto käyttää tekoälyä. Ohjelmisto oppii omista virheistään ja parantaa jatkuvasti tarkkuuttaan. Esimerkiksi aivan alussa ohjelmiston tarkkuus oli vain 52,55%, mutta vain viikkoa myöhemmin tarkkuus oli noussut 63,12%. Tällä hetkellä tarkkuus on yli 79%. Tämä tarkoittaa sitä, että vähintään 79% ohjelmiston ennustusten perusteella tehdyistä sijoituksista ovat kannattavia. Saatat ihmetellä, miksi tarjoan ohjelmistoa ilmaiseksi. Vastaus on yksinkertainen. Tienaan itse rahaa ohjelmiston avulla ja haluan, että myös muut voivat hyötyä siitä. Uskon, että vaurauden tasaisempi jakautuminen markkinoilla voi vakauttaa Euroopan taloutta. Ja on mukava bonus, että sivutuotteena voimme tienata rahaa Brexit Neton avulla. Näin kaikki voittavat. Yritän löytää mahdollisimman paljon ihmisiä, jotka haluavat käyttää Brexit Nettoa. Olisi hienoa, jos jakaisit tämän videon ystäviesi ja tuttaviesi kanssa. Se on helppoa ohjelmiston sisäisen jaatoiminnon avulla. Kannattaa olla nopea. Voimme edelleen tehdä voittoa Brexitin aiheuttamalla dominoefektillä, mutta muutaman kuukauden päästä tilaisuus saattaa mennä ohitse. Ala käyttämään Brexit Nettoa nyt ja voit parantaa elämänlaatuasi huomattavasti. Rekisteröidy sähköpostiosoitteellasi ja ala tienata rahaa.